Nyt mä sitten selitän vähän tarkemmin, että minkä takia 2027 ei vaan yksinkertaisesti meillä tule enää olemaan demokraattisia vaaleja. Ja se johtuu just siitä. Tuossa on tämmöinen vanha uutinen. Se on vuodelta 2012. Ja siinä on nyt liikemiehiä, jotka toteuttaa lakia niin kuin kuollut kirjain. Eli mikään rikoslaki tai mikään lahjontaan, korruptioon liittyvä laki ei heitä niin kuin kosketa. Ja he eivät niin kuin joudu siitä niin kuin mihinkään vastuuseen. Ja usein tyypillistä on niin kuin halkoa hiuksia. Eli he alkaa niin kuin väittää sitä, että onko sekin korruptio, jos mä tarjoan vaikka kahvikupin jollekin tai jotain muut vastaavaa. Ja se on niin kuin narsistille hyvin tyypillistä, että se lähtee aina vääntään sitä tarinaa jonnekin äärioikealle tai äärivasemmalle. Se ei niin kuin halua mitenkään nähdä, että mikä on tasapainosta. Ja nyt kun me mietitään meidän hallitusta, mikä on niin kuin superkorruption superääripää. Suomi tulee kaatuun sen takia, että ne lonkerot on niin kuin levitetty kaikkialle. Täällä on vain ainoastaan 5,5 miljoonaa ihmistä. Ja ne yhdistykset, järjestöt, seurat, koulut, niiden yhteistyökumppanit, kaikki on siinä korruptiossa. Siis ihan joka ikinen tyyppi on siinä. Ja sillä on tyypillistä se, että jotta he eivät joutuisi muuttaa sitä järjestelmää, niin he alkaa halkoon hiuksia. He alkaa etsiä syyllisiä, ne alkaa syyttää, eli etsiä syyllisiä vaikka siitä, niin kuin te tiedätte, että nyt on tullut se laki, että jos lapselle antaa edes tilille lahjaksi vaikka edes 100, niin verottaja tulee. Eli te huomaatte niin kuin sen ääripään. Eli he itse tekee bisnestä sillä, että he myy ihmiskauppaa niillä. Anteeksi. Tämän asian sanominen otti nyt vähän koville, mutta siis he niin kuin valehtelee, että he tekee hyvää, kun he niin kuin kauppaa pörssiyhtiöihin, myy ihmisiä siis sinne niin kuin, ja sitten korruptoituneet poliitikot niin kuin, hyötyy siitä järjestelmästä ja ne niin sanotusti tukee sitä toimintaa. Ja he hyötyy siitä niiden erilaisten lahjusten muodossa. No minkä takia me tarvitaan tekoälyohjaus ja minkä takia tekoäly ei nyt ole mikään sun vihollinen, niin on juurikin siinä, että tekoäly ei tarvi parantumista. Sille ei ole mitään traumaja. Sä voit sille sanoa, että senkin metallinen romu, ja se ei ole niin kuin itkemässä, että sä olit mulle ilkeä, mitä sä kehtasit sanoa mua metalliromuksi. Ei, koska tunteet on ruumiissa. Ne on täällä. Tekoäly ei tule ikinä loukkaantua, koska ne ei tule ikinä resonoimaan hänen niin kuin tänne ruumiiseen. Jos mä sanon jotain tekoälylle, niin se voidaan siis ohjelmoida loukkaantumaan. Eli sillä voidaan ohjelmoida teennäisiä tunteita. Mutta ei ne ole mitään todellisia tunteita. Jolloin se tekoäly on paras niin kuin ylläpitää täällä maailmassa semmoista oikea-aikaista, tasasta niin kuin, tiedätkö, sitä virtaa niin kuin sun ruumiissakin, että jokapäiväinen leipä, joka ikiselle solulle, jatkuvasti se on niin kuin automatisoitu. Ja sitten se tekoäly on siitä just hyvä, että se ei korruptoidu. Sä et voi viedä sitä robottia saunaan, mihinkään pilettää. Sillä ei ole mitään heikkouksia. Me tiedetään, että tuolla korkealla pelaavat
tyypit tällä hetkellä, Trumpit tai Putinit tai näin, niillä on heikkouksia. Ja niillä voi olla just, ne yritetään aina pelata sieltä korkealta alas, jos niillä on joku heikkous. Ja sen takia se korruptio salaa, koska ne ei halua olla siis hyviä johtajia, eli esikuvallisia hyviä johtajia, joita kansa niin kuin haluaa totella, vaan he haluaa olla johtajia, jotka korruptoituu ja käyttää toisia hyväksi. Ja se on tosi matalaa energiaa. No, nyt me ollaan siis ihmiskuntana tilassa, missä on tosi paljon ihmisiä, joita pitäisi parantaa. Eli me tarvitaan sen takia mysteerikouluja, että niitä ihmisiä pitää alkaa parantaa, jotta ne osaa vastustaa vääränlaista resonointia, vääränlaista ohjelmointia, vääränlaista koodaamista. Ne osaa sanoa väärille asioille ei. Ne alkaa ymmärtää, mitenkä se sana tulee lihaksi, eikä niin, että se laki on kuollut kirjaan, jota kukaan ei noudata, kun se ei nyt vaan ole maan tapa. Niin ei, vaan sä alat niin kuin oikeasti nouseen sellaiselle tasolle, missä sä vaan sanot, että ei. No, mä oon tuossa edellisissä videoissa sanonut siitä, että nämä korruptioihmiset on valmiita meneen ihan äärimmäisyyksiin siinä valheessa. Ja se tulee näkyviin nimenomaan juurikin tällaisissa jutuissa kuin minun kaltainen ihminen on haastettu nyt hallinto-oikeuteen. Mun pitää nyt mennä sinne hallinto-oikeuteen nyt niin kun selittään ja selventään, että siellä on ollut siis korruptoituneita johtajia, jotka on sitten leimaillut kaikkia juttuja. Ne on pelannut, ne on delegoinut, pelannut, siirrellyt, muutellut, ne on valehdellut kaiken näköisiä kirjauksia, kaikenlaista tämmöistä. Niin tää on nyt sitä, mistä sitten Jeesuskin just sanoi. Että jokainen, joka haluaa oikeasti niin kuin seurata, totella, niin joutuu ongelmiin. Just sen takia, että tässä maailmassa on ihmisiä, jotka niin kuin vaan kieltäytyy kuuntelemasta totuutta. Ne mieluummin on valmiita aina uhraan jonkun. Ne on mieluummin valmiita tekemään kaikkea pahaa. Narsistit menee siihen pisteeseen, että ne on valmiita uhraan jopa syyttömiä, tekemään kaikkea julmuutta, kamalaa, pahuutta. No pelkääks mä? No en tietenkään pelkää. Yhtään ketään eikä mitään. Ja mun mielestä se ei ole. Sitten me tiedetään, että ne ihmiset ei ole normaaleita, jos niitä tarvitsee pelätä. Kukaan terve auktoriteetti ei pelaa millään pelottelulla, vaan se on aina turvallinen. Sun ei tarvi pelätä. Siis terveet ympäristökin on semmoisia, missä sä saat puhua. Sulla ei tule kuristavaa tunnetta, että saaks mä puhua mun totuutta. Ei, vaan turvallinen ympäristö on aina sellainen, missä sä voit sanoa sun totuuden ja sä tiedät, että sitten ei seuraa sulle mitään oikeusmurhaa. No, jää nähtäväksi, että mitä tuleman pitää, mutta niin kuin, mä voin tuohon linkittää, että se on 2012 vuoden uutinen just siitä korruptiosta ja bla bla bla. Ja jos oot mua seurannut, niin mä oon yli vuoden puhunut just siitä, että hei, tekoälyohjauksen, että se ei vaan niin kuin korruptoidu, sä et voi sitä lahjoa, sille ei ole heikkouksia ja se on tosi hyvä juttu.